Morjes kaikki, tässä Ville. Terveisiä täältä kesälomareissulta. Mä ajattelin tehdä pienen kesäspessuvideon. Homman nimihan on nyt se, että mä ajoin tänne legendaarisen Petteri Mikkosen pihaan ja mä ajattelin, että mä kesän kunniaksi haastan Petterin kunnon kalastuskisaan. Kaikki on jo sovittu valmiiksi. Suomen johtava kalastusopas Juha Happonen odottaa meitä huomenna kalastuslautalla ja on luvannut järjestää meille jonkinlaisen kalastusbattlen, jossa otetaan miehestä mittaa. Jos Happosen tube-kanava ei ole sulle tuttu, niin ota ihmeessä seurantaa, jos sua kalastus kiinnostaa. Eli Juha Happosen kalastusvinkit, siellä oikeasti oppii tämmönen maalikkokin kalastuksesta kaikenlaista uutta. Mutta täällä kuumassa autossa tulee nyt aikamoinen hiki ja mulla ei ole mitään hajua siitä, että onko Petteri kotona, eli mennään tsekkaamaan. Let's go! No niin, käydään tsekkaamaan. Täällä on ovi auki, loistavaa. Petteri! Mitä ihmettä? Hyvää päivää. Hyvää päivää. Se on Suomen johtava tietotubettaja. Täällä ollaan. Petteri, mitä sä täällä teet? Morjesta, hyvä. Morjesta. Voisitko näyttää vähän yllätyneemmältä? En tiedä. Me ollaan just vaimon kanssa lähdössä kylpylään. Kylpylään? Kyllä, kyllä. Ei. Sä tulit just tänne. Tää epäonnistuu. Noniin, Petteri. Lähdetään täältä paikalle. Noniin, kuule Petteri, homman nimi on nyt se, että kesäloma on käynnissä ja me vedetään kesän kuumimpia päiviä. Ja sen kunniaksi mä ajattelin, että mä haastaisin sut. No, mä otan haasteen vastaan. En tiedä, mutta täytyy katsoa, mikä se haaste on. Haaste on kalastusbattle. Mitä ihmettä? Mä oon vegaani. Ei, homman nimi on oikeesti, siis mä oon, tää ei oo mikään, että otetaan vaan onkivapa jostain, vaan mä oon oikeesti järjestänyt meille todella siis ammattimaisen professional fishing experience. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Suomen johtava kalastusopas odottaa meitä huomenna aamulla satamassa ja se on laatinut meille ihan siis kunnon strukturoidun kilpailun, jossa otetaan miehestä. Mikä se on kilpailun palkinto? Kilpailun palkinto on mainetta ja kunniaa ja valtava määrä tilaajia YouTubessa. Mahtavaa. Sitten kannattaa kilpailla, kyllä. Otatko sä haasteen vastaan? Kyllä mä otan. Kalastuskisa. Ennen kuin lähdetään tonne kalastamaan, niin voiko sä kertoa, että onko sä hyvä kalastaja? No siis yleensä siihen, mihin mä ryhdyn, niin mä oon siinä yleensä paras kaikesta. Ja mä en ole vielä ryhtynyt kalastamiseen, mutta mä luulen, että kyllä mä voitan sen. Eli huomenna susta tulee paras kalastaja. Musta tulee paras kalastaja. Suomen johtava kalastustubettaja. No niin, selvä. Ja meikäläinenhän käy kalastamassa keskimäärin kerran kahdessa vuodessa keskimäärin, eli tuutte näkemään varmasti hyvin ammattimaista kalastusta meiltä. Huomenna siis aamulla vasta, Petteri, lähtö. Me nähdään niin harvoin toisiamme, että tää ilta on pyhitetty sulle ja mulle. Tehdään vähän gameplania ja suunnitellaan elämää. Aikaisin pitää lähteä huomenna, niin mä otin tänne jo voittajan aamiaisen. Ja voittajan aamiainen on totta kai long näi. Tällainen joku kaurajugurtti ja sitten tollanen joku hedelmäsmoothie. Nämä kun vetää aamulla, niin on voittaja. Tää ei oo muuten mikään kaupallinen yhteistyö. Joo. Sitten pitäis vissiin herätä kalaa. Mä nukuin täällä Petterin lattialla. Ja täällä on ihan hyvä nukkua, mutta en mä tiedä jostain syystä. Mieli kävi niin ylikierroksilla, kun on uudessa paikassa ja on tulossa jotain jännittävää, että en mä oikein mennä saada unta. Mä oon nukkunut varmaan maksimissaan ihan 3 tuntia 54 minuuttia. Semmoisella unilla pitäisi jaksaa. No kyllä sitä aina yhden yön vähän vähäisemmillä unilla jaksaa, mutta katsotaan, onko kalastusgeimi ihan terässä. Laitetaan vähän kahvia pannuun ja kyllä se tästä lähtee. Sitten aina oma kiva hommansa, eli yrität löytää kahvikamat vieraan ihmisen talosta. Eiköhän ne täältä löydy. Täytyy sanoa, että tälleen Petterin tiluksilla niin kelpaa kyllä aamua vietellä. Isäntä itse ei ole herännyt. Se sanoi mulle, että herätän mut 3 minuuttia ennen lähtöä, mutta musta tuntuu, että mä kyllä herätän sen ainakin 10 minuuttia ennen lähtöä.
Petteri saatu hereille ja nyt vaan täällä autossa odotellaan, että se suotsi saapua. Tervetuloa autoon. Morjesta. Vielä lähdetään kalastamaan. Nytkö pitää lähteä? Mikä kello on tosi vähän aamulla. Mut sä oot nukkunut ihan hyvin. Mä oon nukkunut ihan hyvin. Onko semmoinen fiilis, että nyt kala nousee? No, jos musta tuntien, niin kaikki mihin mä ryhdyn, niin mä menestyn siinä. Eli kala nousee. Kala nousee. No niin, Petteri. Perillä ollaan Mänttä-Vilppulassa. Kalastusbattle. Kaunis paikka. Tuolla on näköjään kalastuslautta jo meitä odottamassa. Missä yleisö on? Missä yleisö on? Yleisö on täällä kameran toisella puolella. No niin, ennen kuin tullaan tonne lautalle, Petteri, niin semmoset pienet ennakkotunnelmat. No ennakkotunnelmathan on tietysti se, että tätä kilpailua mä en häviä. Niin. En aio minäkään hävitä, eli mitähän siitä sitten tapahtuu. Niin. Sen näkee. Se on kuulkaa itse Juha Happonen. No hei. Hyvää päivää. Hyvää päivää ja tervetuloa nyt sitten paddliin. Aika hieno ilman meille tilasi. Oi ja välineet on siinä, katellaan kohta. Sieltä saapuu toinenkin sankari. Morjesta, Happosen Petteri, Juha, tervetuloa. Morjesta. Kiva tulla. Oot kuulemma pedagoomikko niin kuin minäkin. Mä oon vaan kalatalouden puolella. Joo, kyllä. Joo. Kyllä. Näin Emi on pedagoomikko. Koomikko varsinkin. Tervetuloa pojat kalareissulle ja teillä on täällä tämmönen pieni kisa tänään. Ja käydään nyt vähän veneen turvallisuusasioita läpi. Eli lähdetään ihan siitä, että kun lähdetään tonne vesille, niin ottakaa tämmöset paukkuliivit. Petterikin sieltä, niin laitetaan nää, vähän niinku taisteluliivi. Taisteluliivi. No näähän on määrätulaiset. Siitä. Kumpi teistä on sellainen, että on veneilykokemusta jonkun verran? Eli Villellä on. Okei. Eli turva-asioista. Täällä on virtaa vain, jos käy niin, että mulla tajunnan taso putoo, eli mä lyön pääni täällä. Niin teillä on molemmat on ensiaputaitoisia. 112 sovellus löytyy puhelimesta. Mulla. Eli jos ei, niin ladakkaa se 112 Play-kaupan kautta esimerkiksi. Sitten tuolla löytyy sammutin. Ja 112 soittamalla tosta vaan toi vene pois päältä. Ja niin siihen jäätte. Ja 112 ja sieltä lisäohjeet. Noin. Se on siinä. Itse kisaan, eli tänään on kolmivaiheinen kilpailu teillä. Tämmönen leikkimielinen totta kai. Ensimmäinen vaihe on venepilkeillä pilkitään. Eli tämän tyyppisillä jikipilkeillä koitetaan ahventa ja kuhaa saada jallitettua. No niin. Eli teille on identtiset setit, tämmöset VK-storen setit, jossa on hienot lataukset, siinä on tuonne Orca Small Fish. Ja kuitenkin pieni tuulenvire, niin käytetään 10 grammasta pientä jikipäätä siinä. Toinen vaihe on uistelu. Eli teille on rakennettu identtiset vieherasiat, tai vieherasia, mistä löytyy identtiset vieheet ja samat värit suurin piirtein molemmille. Teillä on siinä käytössä tämmönen kevyt uisteluvapa. Tähän on laitettu ihan tarkoituksella sitten myöskin peruke, että kun ne haukimammat saattaa iskeä, niin se on siinä. Kolmas on sitten näillä jikeillä, tämmöisillä jikeillä tapahtuva ihan perinteinen heittolinjajikaus. Pohjalinjajikaus. Se on sitten viimeinen rasti. Pisteet tulee niin, että ahvenella saa pituuspiste pisimmästä ahvenesta, mikä kisassa saatte. Niin siitä saa sitten kolmoskertoimella. Et jos on 10-senttinen ahven, niin 30-senttiä on ahven. Kuha on kakkoskertoimella. Jos tulee 50-senttinen kuha, se on metrinen. Sitten muut kalat, eli pöhkökalat, johon lasketaan nyt hauet ja kaikki muut. Esimerkiksi säynävä, särki, mikä tahansa pöhkis täältä järvestä tulee. Taimenkin lasketaan nyt pöhkökalaksi. Tää on tämmöistä huumoria vähän. Joo. Niin siitä saa ykkösen kertoimella. Jos hauki on 80 senttiä, niin se on 80 senttiä. Sitten tosiaan puoli tuntia on se pilkki ensin. Sitten on kevytuistelutunti ja sitten on vielä tunti pohjalinjajikaus. Selvä. Tämä selvä. Kyllä mennään. Ready.
Eli lähdettiin liikenteeseen Mänttä-Vilppulan myllyrannasta ja kerropa Juha meille vähän nyt tästä niin kuin paikallisesta, missä me mennään. Joo, me ollaan nyt Mänttän myllyrannassa ja tietysti kalamiehethän ei paikkoja, tarkkoja koordinaatteja ikinä kerro, mutta me ollaan isolla Keurusselällä nyt pohjoispäässä. Me seikkaillaan täällä missä sattuu. Keurusselkä on kooltaan 40. suuri järvi ja täällä on keskisyvyys järvellä on noin 4,5 metriä. Ja tää on esimerkiksi Opasjärvenä mulle erinomainen, koska tässä on kolme tämmöstä taajamapaikkaa. Eli on Kolho, Keuru ja tietysti tää Mänttä, kotisatama. Joo. Et tämmönen mesta. Kalalajit on vahva, erittäin vahva ollut ainakin tähän asti, niin kuhakanta. Ja sitten myöskin ahventa on ihan kohtuullisesti löytynyt. Joo. Ja haukee tulee sitten sivutuotteena ja muuta särkikalaa. Joo. Pojat on siinä pieni reenitilanne. Nyt kokeillaan vähän, että miten toi pilkintä lähtee. Niin. Tilannehan on se, että nyt on vasta niinku harjoitus ja Petteri sai jo ensimmäisen fisun. Sieltä nousee. Sieltä Petteri! Hyvä! Siellä on nyt peli avattu. Kyllä. Mikä toi ja on? Rassiahve. Se on ahven. Kattokaas miten ihan ruokakokoinen aapu. Toi on ihan ruokakala. Oh. Mutta tosissaan niin tää oli vasta harjoitus. Tää oli harjoitusvaihe. Tätä ei vielä lasketa. Kyllä tää kertoo jo jotain tästä niin kuin, kuka voittaa tän kilpailun. Tää on kyllä aika paha pohja nyt mulle. No niin, kuulkaa ystävät, tilanne on nyt se, että reenit on reenattu. Kolmea eri lajia ollaan harjoiteltu. Vetouistelulla yksi meistä sai kalan, eli Petteri Mikkonen. Niin. Sittenhän se ainut millä on väliä on kilpailu. Eli kilpailu alkaa tossa 15 minuutin päästä. Mä oon aika luottavainen nykyään tämän perusteella tähän mun voittoon. Niin, tää pohjat on nyt se, että lähdetään niinku sillä, että sä sait sen reenikalan, mutta niin kuin sanottu, reeni on vielä 15 minuuttia jäljellä. Jännitys tiivistyy kisan alkuun varmaan joku minuutti. Ollaan menossa tässä just niin kovaa vauhtia pelipaikoille. Pilkki onkin kädessä ja nyt vaan odotetaan, että tuomari julistaa virallisesti kisan alkaneeksi. No niin, nyt alkaa teidän ensimmäinen osio. Pilkintä alkaa nyt. Selvä. Täällä on live kaikuluotain. Tosta. Niin eli kun mä heitän tän tonne, niin se näkyy tuolta kaikuluotaimesta. Pudotan. Voitko kuvata, Juha, pitää tätä kameraa hetken aikaa tossa. Nyt näkyy toi pilkintä. Petterin jiki tippuu alas ja se näkyy siinä kaikuluotaimella, vai näkyy? Tossa on jiki, laske Petteri alas vielä. Laske vielä. Vielä. Siihen jätä. Ja nypytä lyhyttä nyppyä. Nyt oli kala, joka äsken kävi. Ota ylöspäin sitä jikiä. Vähän ylös, vielä ylös. Siellä on Petterin jiki. Joo. Ja nyt tulee kattoon sieltä. Se sukelsi tonne vähän kauempaa. Siellä on joku muukin kala kiinnostunut. Tää on kyllä nyt kunnon täsmäkalastusta. Tää on täsmää, joo. Nyt tulee sinne Petteri jikiin päin. Vähän nypytät sitä Petteri, sitä jikiä. Nyt tulee pohjia pitkin möyriin se kala. Ja siellä on Petteri jikissä melkein kiinni jo. Nyt nousee. Nosta ylöspäin ihan vähän sitä Petteri. Siinä pian. Se kala on tuossa sen vieressä, katteli äsken. Mut ei tarttunut. Ei ottanut. Nyt mä annan mun arvokasta. On tässä on toinenkin kalaka. Nyt mä annan mun arvokasta kilpailuaikaa tälle. No niin, niin, ja nyt sitten nyt mä rupeen kalastamaan. Niin, jiki pilkki. Mulla oli yksi aivan selkeä tapahtuma. Ainakin 3 sekuntia oli kiinni kala, uskokaa tai älkää. Mutta kumpikaan meistä ei jikipilkillä nostanut tuolta mitään. Kaikuluotaimista kyllä näki, että siellä oli paljon tapahtumia ja kaloja piisas, mutta niillä ei ollut nyt nälkä. Nyt meikäläinen tarttu ruoriin ja laitetaan pari rippinräppiä, pari jackdippiä veteen. Ja ollaan sovittu, että tää puoli veneestä on mun, siellä on 2 viehettä. Ja toinen puoli veneestä on sun. Toinen on voittajan puoli. Toinen on voittajan puoli ja sitten kun tarttuu, niin sitten pojan pitää väsyttää. Kyseessä on siis kevytuistelu. Kevytuistelu, juu. Sitten kun kala tarttuu, niin sitten pitää
väsyttää ja lujaa ja saada kala sisään. Kiva, kun tää on tämmönen... Semmosia kaloja ei lasketa, jotka joo, vaan siellä käy vähän maistelemassa. Nyt täällä on tilanne päällä. Petterillä on kala kiinni, mutta siellä on joku siima sotkussa. Niin, nyt täällä ensimmäinen kisakala. Saatko väsytettyä? Taas mä tämän pois täältä. Joo. Ei saa edes vapaa pois telineestä. Hyvä alku. Elä viin. No niin. Ota vaikka tästä päin. Ensimmäinen kisakala, miltä tuntuu? Voittaja. Siellä muuten näkyy jo. Tulee jotenkin niin kesysti, niin toi on niin kesy, että toi ei ole kyllä mikään iso kala. Joo, mutta kala kuitenkin. Älä tuu nyt masentaa mua enää. Kelaa vähän tonne päin. Sinne päin, joo. Siellä se on. On. Oi, nyt vähän potki. Sieltä tulee. Aapo. Kyllä se näyttää kuule, Petteri, siltä, että sä sait sen sisään. Oh, ja sieltä tuli. Ahve. Pieni ahven. Mutta kisakala. Painosanalla pieni. 19 senttiä. Näytän vielä kameralle sitä. No niin. Siinä on. Onnea, Petteri. Kiitos. Voi voi. On se rankka olla Ville Mäkipelto häviäjä. Vetouistelua vielä. About vartti jäljellä. Täällä on nyt semmonen, jos tätä tilannetta pitäisi jotenkin kuvailla, niin tää on kuin tyyntä myrskyn edellä. Kyllä. Pian rupeaa hakkaamaan. Petteri kelaa ylös kaikkien aikojen saaliin. Kattokaa. Sä oot ottanut mun... Hei! Sä kalastit mun virveli. Huijari. Sä yrität sabotoida mua. Nyt on kala kiinni ja tää tuntuu isolta. Tää tuntuu. Katsotaan isolta. Minkälainen siellä oikein on tulossa. Tähän lähtee viemään tuolla jotain. Joo, on. Iso hauki. Hyvä kala, tai voi olla joku muukin. Oi, kato! Ei nousi on, pinta. Tuli pinta. Kevyt uistelu rokkaa. Tässä ei voi kuvata niin kuin ottaa haukea irti samaan aikaan, joten Juha saa kunnian esitellä meikäläisen ensimmäisen kisakalan. Se on perusmökkihauki. Kyllä. Tota ei oteta mukaan, se annetaan siementää uusia kaloja, mutta mitataan se. Tää on juuri menee 50 senttiä. 50 senttiä, no niin, selvä. Ja catch and release. Mä sain isomman kalan, mutta Petteri on johdossa, koska ahvenella on niin hullut kertoimet. Mikä Petteri sun fiilis on? Sä oot tällä hetkellä 7 senttimetriä johdolla. No fiilishän on tavallaan täällä aika odotettu tilanne, että mä oon. On niinku johdolla tossa. Ei yllätä sua. Ei yllätä. Joo. Nyt on muuten Petterillä kala. Siellä on ainakin hyvät tärit. Siellä tärähti. Jälleen kerran on miehellä vaikeuksia saada pois telineestä. Miltä tuntuu? Onko siellä kiinni? Ai hitsit! Vielä. Petteri! Kelaappa tonne. Joo, älä moottoriin. Irtos. Oh no. Mikä fiilis se irtos? Masentun. Aivan masentun. Jaha, nyt on vissiin taas kalaa. Oi Petteri! Oh no. Nyt täytyy varmasti tuo tänne. Yes. Se on pieni se jälleen. On, se ei. Ai. Tää nähdään lasketaanko sitä kisaa. Näytäpä, 18. Näytäpä kameralle. 18. Jos tässä laskettais määriä, niin sä olisit johdolla. Niin on. Onhan mennyt muutenkin johdolla. Niin on. Hei. Tilannehan on nyt seuraava, että toinen erä on kilpailtu. Vetouistelu on ohi, siellä vedellään kamoja sisään. Ja salto kilpailussa on tähän mennessä se, että meikäläinen on nostanut yhden hauen ylös ja Petteri Mikkonen on nostanut 3 ahventa. Niistä isoin oli tosiaan sen 19 senttiä ja ne 2 myöhempää oli pienempiä, niin niitä ei kilpailuun lasketa, mutta tuolla niin kuin määrällisesti kunnioitettava määrä, 3 ahventa. Eikö se ole happunen niin, että tämä kolmas erä, niin tämä on se kuninkuuslaji? Joo, kyllä. Nyt alkaa pohjalinjajikaus. Katsotaan, miten äijien käy. Pohjalinjajikaus. Tässä on niin kuin taidostakin kiinni. No niin, nyt alkaa pohjalinjajikaussessio. Eli mestarit ottaa nyt sitten
pohjalinjajikauksen käyttö, eli heittojikaus. Ja ahventa ja kuhaa lähdetään niin kuin yrittämään tietysti. Haukea sivutuotteena, mitä lie pöhkökalaa siinä sitten muuten. Ja kuha nousee ihan pohjasta. Joo. Eli annetaan jikin painoa, mä voin demonstroida kädellä ihan pohjaa. Joo. Sit se pomppii näin. Joo. Sit se katsotaan menee miten käy. Keskipäivä heti. Noni. Sinne meni. Nyt alkoi sitten viimeinen erä. Nyt lähtee nousemaan. No niin, mitäs siellä tota? The last ground. Kyllä. Näillä mennään. Sinne lähti komeasti. Nyt on täällä Petterillä ihan hyvänoloinen kala. Ainakin näytti olevan kiinni. Katsotaan miten meidän käy. Miltä tuntuu? Hyvältä tuntuu. Joo. Se on nytten sieltä tulollaan. Tulee. Onko Håkan Soni? Okei, Petteri menee ohi. No niin, kellään ei ollut kameraa. Meikäläisellä on tässä nyt kamera ja tota... Sieltä tuli hauki. Toi on aika saman kokoinen kuin semmo edellinen hauki. Vielä. Ei hitsit. Nouseeko yhtään? Tuolla saa ehkä jonkun sentin lisää. Ehkä jonkun sentin lisää, mutta en tiedä. Toi näyttää kyllä vähän isommalta. Tää on vähän yli 40. Onko näin? Oh. Joo, 45. 45 eli... Kala! Kala! Ai ai. Tää on muuten vaikeeta, kun yrittää kuvata samalla vlogia ja kalastaa, niin... Ei ole ihan helpoimmasta päästä. Jälleen se tilanne, että en voinut kuvata, mutta sieltä tuli kuha. Päivän ensimmäinen kuha tarttu meikäläisiin jikiin. Joo. Ai että, hieno kala. Ahven jikillä kuha. Toi, onko toi? Tää tulee... Toi on jopa niinku mittakala. Ei oo ihan mittakala. Tää on pieni kuha, mutta tällä otetaan pisteet, katsotaan. Sitä ei saa ruuaks ottaa, mutta siitä saa pisteet kilpailuun. 34 senttimetriä. Ja. Eli kertaa 2. 68 senttiä. Wuhuu! Jee! Mä nousin johtoon. Hauet täältä kiusaamasta noita testarien kisaa. Mä en oo nyt kuvannut tätä ihan kamalasti, mutta tää meidän ammattiopas nosti täältä jo varmaan 3 kalaa sinä aikana, kun me ollaan heitelty täällä. Löydettiin kyllä oikeesti semmonen paikka, missä no niin, koko ajan kala syö. Ja Petterillä on haastaja. Mitä sieltä nousee? Ahve. Ja nätti! Oi, toi on isompi kuin se sun eka ahven. Sä kuittasit. Nee, kyllä. Siis täältähän tulee... Hyvä, kun mä laitan tuon kympin pää. Nyt on lähelle 25. Tää on Petterin päivän 5. ahven. Miltä tuntuu? Ahven on tää mun juttu. Tää on sun juttu ihan selvästi. Sä oot ahven mies. Tää menee yli 20 senttiä. 22! 22 senttiä. Kyllä. Sä parantelit. Parasit tulosta. Nyt täytyy sanoa, että on tullut tätä ruokakalaa aika paljon jo. On tää. Mitäs sulla nyt on muuten? Te ootte lähellä Villen kanssa samoin. Tässä on mitä ruveta töitä tekemään. Tilanne on erittäin jännä. Meikäläinen johtaa ihan snadisti Petteriä, mutta me löydettiin paikka, josta tulee joka heitolla kalaa. Eli tilanne voi muuttua. Ja sen takia me tämän yli herra tuomarin kanssa sovittiin, että nyt sovitaan tietty heittomäärä, mitä me saadaan heittää. Ja niiden heittojen jälkeen peli on ohi. Mestarit heittää 10 heittoa per lätty. Me ollaan ahvenmestan päällä. Tästä on tullut kauhea määrä ahvenia. Pienempiä ollaan heitelty pojes, jotka ei ole kisaa. Pojat on vetänyt pääpunaisena appoa tosta. Ja nyt ne pääsee 10 heittoa vielä testaa. Tässä on ollut päivä hittivehje. KP originaali pieni, 2,5-tuumainen. Ihan ykkönen. Kuhat, hauet ja ahvenet tällä. Eli 10 heittoa ja sitten katsotaan mikä on tilanne. 10 heittoa riittää mulle. En edes voin ottaa videota kun väsytin, mutta erittäin komea ahven. Erittäin komea ruoka ahven. Petteri meni mun ohi hauella ja meikäläinen otti heti perään viimeisellä heitolla ahvenen. Paljonko se on? Se on kuule 28 senttimetriä. Kertaa kolme. Ja on syvällä. Miltä tuntuu, Petteri? No, tässä on vielä mahdollisuus. Tässä on vielä heittoja. Kalastuksessa tärkeintä on se, että kaloja ei turhan tähden kiusata, vaan täältä tuli oikeasti hakemaan ruokaa. Siellä on täällä on jo pamputettu tämä. Siellä on aikamoinen määrä ahvenia. Ja nyt näette, niin miten oikeanlainen verestys tapahtuu. Jos halutaan vielä vaikka kuvaa ottaa, niin tuolta vaan kiduskansi auki. Noin. Elikkä siellä on aikamoinen kasa ruokaa. Thank you.
lautta on rannassa, kalastus on ohi ja ilmeisesti pian on aika julistaa voittaja. Kalapussiin ja sitten laitetaan tulokset pussiin. No niin, kiitoksia. Meinaatko savustaa tänään? Meinaan. Nyt on lopputulosten aika, eli Petteri Mikkonen oli lopputuloksissa, meni satanen rikki, eli 108 senttiä. Taputukset. Kyllä. 108. Se oli hyvä homma. Mitä sieltä nousi? Sieltä nousi ahven kertoimella, oli 66 senttinen, ja hauki 42 senttimetrinen jikillä. No sitten the pin winner. Ja tämän kisan nyt voittaja. Pisin ahven kertoimilla 84 senttimetriä, pisin kuha 68 senttimetriä ja pisin muukala eli hauki 50 senttiä. Yhteensä 202 senttiä. Onneksi olokin. Kiitos. Miltä se nyt tuntuu voittaa? No, 2 metriä kalaa, niin kyllä siitä voi olla aika ylpeä. Kyllä. Näinhän se pojat meni, eikö se niin, että me otetaan uusinta kierros ja... Kyllä, tässä nyt on vuosi sitten aikaa harjoitella, niin. Ei Villellä ole sen jälkeen enää mitään mahdollisuutta. Niin kuin. Niin. Mun täytyy sanoa, että mä oon kyllä käynyt Juhan kanssa pari kertaa aikaisemminkin kalassa ja toisaalta ehkä tässä vähän sattumakin näytteli jotain roolia. Niin, kyllä se. Mutta mä voitin silti. Kuitenkin molemmilla herroilla tilanne olisi voinut kääntyä siikomsaa. Kyllä. Ja sitä ei tiedä. Johdossa vähän pitkän aikaakin, mutta sitten... Villelle iski nyt säkä siinä sitten, kyllä. Että rupesi tulla. Joo. Mutta näillä mennään. Yes. Tämmönen kirja lähtee nyt voittajalle, eli mä tiedän, että Villellä on jikikalastaja nopas, mutta tässä on sitten uudistettu laitos, joka on melkein 80 sivua isompi. Eli jikikalastajan käsikirja. Ole hyvä. Kiitoksia paljon. Aina pitää olla myöskin kakkoselle palkinto, niin se pitää olla hopeen väristä. Eli saat ehkä suurimmat happominou, näillä on isoimmat kuhat saatu ympäri maailmaa ja ahveniakin tullut isoja. Itsellä suurin kuha 7-kiloinen tämmöisellä. Niin tällä sitten kokeillaan siinä seuraavalla. Joo, kiitoksia. Ole hyvä. Kiitoksia paljon. Joo. Kiitoksia. Näillä. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Vähän nukutun yön jälkeen erittäin onnistunut kilpailu. Mä en tiedä kumpi palkinto on siis parempi, tää käsikirja vai sitten, että sait ahvenia ja noin jikit. Niin. Sulla on kyllä varmaan ehkä rahallisesti arvokkaampi palkinto. Mut sä oot tämmönen kirjamiehiä, niin se on ihan hyvä. Kyllä. Homman nimi on nyt se, että tää video oli tässä. Jos tykkäsitte tämmöisestä vähän erilaisesta kesäspessusta, minä ja Petteri yhdessä sekoiltiin ja pöpöiltiin Juhan kanssa, niin muista tykätä tästä. Ei tullut ihan väsynyttä meininkiä. Alright, tää video oli sitten tässä. Vähän tämmönen erilaisempi kesäspessu. Käytiin vähän nauttimassa kauniista Suomen luonnosta ja vähän skapailemassa ja kilpailemassa ja kalastelemassa. Muistakaa hei tosissaan ottaa Juha Apposen kalastusvinkit YouTubesta seurantaa, jos haluatte oppia kalastuksesta. Tilatkaa tuota pientä tietotupettajaa tuossa takana, niin Petteri Mikkosen kanavaa. Ja jos tykkäsitte tästä videosta, niin painakaa peukkua pystyyn. Ville on kova jätkä. Petteri on oikeasti myös kova jätkä. Hei hei. Hei hei. Seuraavan videon parissa nähdään. Hei hei.